Lahden Jussi SRV:n työmaapäällikkö. No SRV:hän tekee tällaisia aika isoja niin kuin esimerkiksi toimitilahankkeita ja on niin kuin Suomen johtava projektijohto urakoitsija. Me ollaan Otaniemessä Aalto-yliopiston työmaalla. On iso hanke, että kokonais neliömäärä on joku 42 000 neliöä. Meillähän pääsääntöisesti kaikki on niin kuin aliurakoita, eli meillä ei hirveästi omia miehiä ole. Siis mulle kaikista tärkein homma on se, että tehdään se mitä on sovittu ja pidetään sitten niistä sovituista asioista kiinni. Se vaan niin kuin erittäin tärkeää on se luotettavuus ja se, että ei me olla niin kuin mitään lapsentarhaopettajia täällä. Meillä on muutakin tekemistä. Siis torppari on tehnyt mulle nyt niin kuin kolmelle työmaalle. Et he on tehnyt ihan niin kuin oviasennuksista, listoituksista lähtien ja IV-kuilujen paloeristyksiä ja nyt paikalavalutöitä ja ihan kaikkea mahdollista torpparilta aina kysytään. Jos hintaan kohdallaan, niin sitten tehdään kaupassa. No kyllähän torpparin vahvuus on niin kuin paikalavalurakenteja. Et ehdottomasti niin kuin muotti paikalavaluhommat. Ja niin kuin tälläkin työmaalla niin ei niiden niin kuin perään paljon tarvinnut niin kuin katsoa huudella montaa kertaa, että he hoitaa ne sovitut asiat siivouksesta lähtien ja se on siinä. Voi luottaa siihen, että ne hommat tulee ja pyydetyt katsomukset pidetään ja työn jälki on sellaista, että sitä ei tarvitse viikkotolkulla korjata.